Eli alussa ei ladata? No ei, koitetaan tietysti lähteä, että kauhean moni ei pääsisi siihen eteen, mutta paikka on hyvä. Hirmu kunnossa, millaiset odotukset? Voiko voittaa? No aina voi voittaa, kun on mukana, että hevonen on kyllä huippukunnossa ja nyt on kyllä kovempi lähtö, missä on juossut, mutta jos on samanlainen kuin viimeeksi, niin ei se viimeinenkään ole. No, mitä sille on tapahtunut? Osaatko sinä sanoa? Nyt voittoja on kumminkin tullut. En tiedä, että noin lähdet mitä on ajanut, niin hevonen on tehnyt huippujuoksun kumpaakin. No sitten on kuudes lähtö, 4.065 kohde, siinä 5 Victory Pilot. Se on pystyvä, mutta laukkojakin tulee. No joo, se on kyllä ihan kyvykäs hevonen. Et tuolla Kuopiossa laukkas, kun laitoin koko laput silleen, ja se oli ihan liian paineessa. Ja viimeksi hevonen meni vaan hapoille ja siitä laukka tuli, mutta mitään vikaa siitä ei löytynyt ja tutkittiin, että ajetaan kilpaa nyt. No tulosrivin mukaan kengät on ollut poissa, tai kengät on ollut jalassa näissä kakkossijoituksissa. Mites palan sitä näin? Joo, viimeksikin sillä oli kengät jalassa ja tänäänkin hevonen menee kengät jalassa. Selvä. Mitkä siinä on odotukset? Lähtö on aika kova silläkin. No lähtö on kova, mutta toi on kyllä semmoinen hevonen, mikä kuuluu tuohon lähtöön. Pekalla on hyvä hevonen ja se pääsee tuosta keulaan, että sitä on kyllä kenenkään paha voittaa. Kyllä me totosijoista kamppaillaan sitten. No sitten 7. lähtö, 5.65 kohde, siinä 9 Prince Aas. Sillä on ainakin matkaseura kunnossa, nimittäin Eerikas on sen matkassa täällä. Eerikas oli tuolla tiedotustilaisuudessa ja on nyt Vermossa sitten illan. Niin, Prince Aas, viimeksi hyvä kakkonen keulasta. Nyt erilainen tehtävä. No joo, nyt on paikka tuossa. Vähän toisenlainen, mutta mä luulen, että se tulee takaa ihan yhtä hyvin, että viimeksi ajoin keulasta ja hevonen puski lopussa vähän ulospäin, että siinä meni pikkusen vauhtia, mutta hyvä juoksun teki muuta. No millaiset odotukset ja onko balanssilla iso merkitys? No näköjään se on mennyt aina ilman kenkiä ja luulen, että se menee tänäänkin, että etenkin jos tulisi oikein kova vauhtinen juoksu, niin kyllä se sitten pystyy nousemaan tuolta, mutta vähän toi paikka meinaa mitä muut tekee tässä. No sitten on vielä kymppilähdössä omasta tallista 6 Timeless Croft. Mites siitä? No se on tehnyt asiaesityksiä koko ajan. Viimeksi oli kuoleman paikat ja aika kova lähtö, että siitä hevonen ei vaan ihan piisannut. Koitetaan ajaa nyt vähän nätimmin ja katsotaan lopussa, jos on pateja, niin koitetaan sitten. Selvä. Ei muuta kuin kiitoksia ja tuuria matkaa. Kiitos. Rainer Ripuikkosella lähdössä 8, Toto 6-5 peli päätöksessä, 10 IP-legenda. Tästä on nämä tullut aivan Vermon hevonen. No joo, täällä nyt on sarjat sattunut ja näitä autolähtöjä, niitä on pyritty etsimään. Viimeksi kakkonen, oliko sinun mielestäsi millainen juoksu? No juoksuhan oli itse asiassa ihan hyvä, että nyt alkaa olla sillä tasolla, mitä sen pitäisi niin loppujen lopuksi olla. Takarivin paikka, onko etu vai haitta? No on se nyt tietysti haitta, että kyllä se eturivistäkin niin matkaan pääsee, että viimeksi nähtiin, niin hyvin lähti. Millaisin odotuksin tänään? No jos se nyt 3 joukossa, niin taas ollaan tyytyväisiä. Tuleeko balanssiin tai varusteisiin mitään muutoksia? Ei tule, että samoista ajetaan. Selvä, kiitoksia ja tuuria. Kiitos, kiitos. Ilka Korvella on Toto 6-5 pelin päätöskohteessa mielenkiintoinen hevonen 1 Valvi. Kaustisella voitto, Porissa laukka. Mites ne startit? No joo, se on Voltista ollut nyt vähän hätäinen ja on laukkoja tullut siitä, mutta auton perästä pitäisi mennä ravia ja nyt on hyvä paikka ja tämä on kyllä nopea startista, että koitetaan keulaa ja jos sinne päästään, niin siitä koitetaan ajaa sitten. Eli ei haittaa, vaikka Tarun tuuli Egulius tulee rinnalle, niin keulat pidetään? Ei haittaa, että kyllä tällä sitten koitetaan keulasta, että tämä on ihan vahva hevonen hyvänä päivänä. Mites balanssivarusteet, tuleeko mitään muutoksia? Ei tule mitään muutoksia, ihan mennään alumiinikengällä ja normaalikärryllä. Selvä, ei muuta kuin tuuria matkaa. Kiitoksia. Mari Kolkkisella 2 hevosta, Toto 6-5 pelissä, avauskohteessa 5 Asante. Riihimäellä 7, mitä siellä tapahtui? No Riihimäellä se sai hyvän juoksun, mutta näytti viimeisessä kurvissa, että olisi vaikeuksissa. Sitten kumminkin loppusuoralla jollain lailla kiri, mutta ei ollut mun mielestä hyvä, niin pidin sitten pienen huoltotauon. Eli mitä sille on tehty nyt tauon aikana? Eli sitä käytettiin klinikalla ja vähän huollettiin ja sitten mä oon perustreeniä ajanut sillä. Miltä se on tuntunut? No lauantaina kävin Teivossa hiitillä, niin siellä se oli ihan mukavan tuntunut. Millaiset odotukset tähän lähtöön? No toivon sisäratajuoksua toivoisin ja sitten rahasia.
No sitten viides lähtö, 3.65 kohde, 8 York Kemp. Tämä on ollut sinulla nyt yhden startin verran vai? Joo, se tuli tuossa heinäkuun alkupuolella ja tuli tosi hyvässä kunnossa, oli hevonen ja käytiin sen kumminkin sitten vähän huollossa klinikalla ja sitten on siitä edetty ja mentiin tuonne starttiin. Aloitti kakkosella, olitko siihen tyytyväinen? Oli tosi hyvä startti, että kiersi kumminkin 900 kirin ja tuli hyvin perille asti. Paikka on vähän ikävä. Mitkä odotukset? No varmaan mahdollisesti vähän samantapainen juoksu ja sitten vähän riippuu, että tietysti viimeisen kierroksen vauhdissa, että pystyykö nousee kuinka korkealle. Se on mennyt ilman etukenkiä, välillä kokonaan ilman kenkiä. Miten tänään? Etukengät pois ja jenkkikärryt. Selvä. Kummalla naista parempi sauma? York Kemp. Hyvä. Kiitoksia ja tuuria matkaa. Kiitos. Ari Moilasella monta rautaa tulessa. Aloitus heti 6-5 avauksessa. 3 Classic Saint Pat. EP:n hevonen. Outo meni ja sinulle. No joo, että olen vaan nähnyt hevosen juoksuja ja hyvinhän tuo on mennyt ja hyvältä paikalta pääsee lähteä, että kyllä siitä varmaan ihan saumattosta on. Ja eteenpäin, kun ajetaan niin kuin vähän EP:n malliin. No joo, kyllähän tuolta paikalta täytyy koittaa eteenpäin lähteä. No sitten seuraava kohde. Siinä sinulla 7 Hurman Kukka. Hyvin Sipen tallista aloittanut. Miltä hevonen on tuntunut? No kyllä se on mennyt eteenpäin koko ajan ja vähän siellä on tietenkin rutiinia, mutta se oli aika silleen varma hevonen, mitä nuo muutamat lähdet on ajanut. Että Lappeenrannassa voitti kyllä todella helposti ja meni hyvä ajan, että pääsee hyvin liikkeelle. Tuo juoksurata kyllä käy meille hyvin. Hyvä tasoinen lähtö, millaiset odotukset? No aika samoja aikoja nämä hevoset on mennyt, että kyllä tässä on tosi hyvin menestyneitä hevosia, mutta että kyllä tämä mun mielestä yksi monesta tässä lähdössä on. No sinulle myös tuttu 9 Mantsuuria, mihin se pystyy tässä? No hevonen teki kyllä oikein hyviä juoksuja, mutta että sitten tuossa Lahdessa niin se ravi ei vaan luistanut ja laukkoja tuli siellä, että nyt se on vähän pitänyt taukoa, että kyllä sieltä 20 aina tietenkin on tulemista, että siinä on paalulla hyvät hevoset. No sitten seuraava lähtö, 5 Jaguar Point. Se on Suurhollolan finaalisti, mutta viimeksi ei ollut potkua vai? Ei ollut joo, että hevonen teki Suurhollolan välierässä ja finaalissa tosi hyvät juoksut ja jäi vähän finaalissa vielä pakettiinkin, mutta että Mikkelissä oli kyllä menovaisu, että se on vähän aikaisemminkin heitellyt se esitykset, että toivotaan, että tänään olisi hyvä päivä, että kyllä tässä kovat hevoset on vastassa. Onko balanssilla iso merkitys? No en mä usko, että sillä niin iso merkitys, että sillä ajettiin Mikkelissä kengät jalassa, mutta että ei se olisi kyllä auttanut, vaikka ne olisi ollut poiskin, että ei se olisi sinä päivänä pärjännyt. No sitten lähtö 7, 5, 6, 5, kohde 10, Le Cross. Olet ainakin voittanut tällä. No joo, silloin on kerran ajanut, että hevonen palasi Riihimäeltä tauolta ja teki semmoisen tasaisen esityksen. Silloin vähän niin kuin derbykarsintoja varten näitä lähtöjä ajetaan, että ei tässä nyt vielä ihan hampaatirveessä ajeta, että tässä on tosi hyviä hevosia vastassa, mutta että kyllä tämäkin useampaa rastia täytyy mukaan ottaa. Luokka sillä kuitenkin riittää aika pitkälle. Luokka riittää joo ja se ei ole niin tarkka sitten juoksupaikasta, että se menee ihan mistä vaan. No sitten lähtö 8, siinä 5 Huimariina. Se osaa tehdä huimia juoksuja. No se tuli myös tauolta tuonne Poriin ja oli heti oikeinkin hyvä ja meni uuden ennätykseen. Että kyllä tämä hevosen kunto oli kyllä mun mielestä parempi, mitä mä kuvittelin tauolta heti. Että kyllä tässäkin kovat hevoset on, mutta että kyllä tämä pystyy tässäkin pärjäämään. Joko uskot ihan voittoon asti? No en mä sitä minä ihminen pitäisi, että tämä on hyvä luokkainen hevonen. Sitten vielä 9 lähtö Totonelkun päätöskohde siinä. 12 Levis Finest. Mitäs tämä hevonen? Hyvät startit heinäkuussa. No hyviä juoksuja tehnyt, että viimeksi keulasta saan ajaa, mutta siitä tuli rinnalta sitten vaan toinen ohi. Että nyt on kyllä paikka niin haastavaa, että kyllä vaikka kunto on hyvä, niin kyllä tiukka on pärjätä. Selvä. Ei muuta kuin tuuria koko porukan kanssa. Kiitos paljon. Lähdössä 4 meillä on harvinainen, mutta mukava vieras. 15 Haltia. Jukka Halttunen, Jämsän sävähdyttäjä, mutta vissiin ensimmäinen startti Vermossa. No joo, kyllä siitä on. Just tuossa äsken puhuttiin, että varmaan se 6 vuotta, kun viimeksi on tullut käytyä. Että onneksi lähti vähän noita kartanlukijoitakin mukaan, että löydettiin estän. No se on hyvä. No Haltia meni Jämsässä 28 tuloksen. Paljonko paranee täällä? No en mä sitä osaa sanoa paljonko se paranee, mutta jos pärjätä meinaa, niin kyllähän sitä parannettava on varmaan. Siis se, kun nyt ainakin joutuu varmaan voi olla 2, että kuitenkin takamatkalta ja keulassa on, niin kuin, tämä on niin kuin tosi hieno lähtö musta näin vähän rahaa sille hevoselle, että varmaan monta
tulevaisuuden hyvää hevosta tässä lähdössä kyllä. Että kyllä se voi olla alle 28, eikö siis alle 27 voi joutua jopa menemään, nyt ainakin jos keli on tämmöinen niin jatkossakin. Että. Kyllä. Ainakin omaan silmään näytti, että tällä on aika huimat vauhtivarat. No kyllä sillä on. Ei sitä voi kiistää. Siis niinku rupeaa jo ihan... On sillä kyllä ihan hyvät vauhtivarat. Että tota... En mä nyt siihen osaa oikeastaan sanoa mitään muuta, että on. Niin, että et ole kellottanut 20 puolikkaita sillä, että... Ei, mä en käytä kelloa. Että siinä on erikseen se kellomies siinä vieressä ajoa. Että tota... Että, mutta en mä nyt oikeastaan, ne on niinku, sanotaan näin, että enimmäkseen mulla on sillä tavalla, kun se kellomies on sanonut sen, että ei ole totta, että mä en usko sua, että se ei tunnu yhtään siltä, että se menisi niinku edes kovaa, että tota, on sillä hyvä pätkä. No mites sitten, Hannu Hietanen tänään ohjastaa, miten toivot hänen ajavan, vai annatko vallat hänelle? No pääpiirteettä hän saa tietysti itse tilanteen mukaan tietysti mennään, mutta tota, no viime vuonna mulla ohje oli aina se, että mä en siitä suutu, jos sä jätät sen pussiin, mutta siitä mä suutu, jos sä ajat sen poikki. Että tota, eiköhän me samoilla ohjeilla mennä nyttenkin, että siis ainakin se on tuottanut hyvän tuloksen. Siis kuitenkin täällä on se, jotenkin voisi ainakin tällä hetkellä tuntua, että tää olisi niinku takaa niinku hyvä hevonen, parempi kuin keulasta. No mites sitten odotukset ja onko varusteet ihan entiset? No on ihan entiset, ihan samat kuin Jämsässä, että ei mitään muutosta. Et eilen vähän kokeiltiin toisenlaisia kenkiä, mutta kyllä me sitten palattiin ihan perinteisiin. Että kun mietittiin vaan, että onko tämä Vermon rata nyt kuinka paljon erilaisempi kuin se Jämsän rata siis pinnaltaan. Mutta tota, näillä mennään, katsotaan mikä on lopputulos. Tota, mutta silleen, että sen sanon, että vieläkin jotenkin semmoinen varauksellinen olo, että mikä se hevosen niin kuin terveystila loppujen lopuksi on. Ei siinä kuumetta ole, mutta ei ne sieraimet nyt kuivattu kuitenkaan. Ja, että on silleen, niin kuin, mutta on selkeästi niin kuin paremmassa kunnossa ulkoisesti ja näin kuin esimerkiksi niin kuin ennen Jämsää. Just. Eli hyvillä mielin voi kuitenkin lähteä tänne. No kyllä me nyt lähdetään ihan silleen, että tota... tämä on ihan mielenkiintoista kyllä. No, sitä se todella on. Ei muuta kuin tuuria kovasti matkaa. Joo, kiitoksia. Pekka Korvala monta hevosta 6-5 kohteissa, mutta hän on lähdössä lämmittämään ja otetaan kysymyksiä vaan. Kakko- ja neloskohteen eli lähtö 6, numero 2 Arctic Muscles. Vanttera esitys Mikkelissä. No joo, siellä se teki ihan hyvän juoksun, että se joutui tekemään aika monta purttia siihen ja ihan kohtuullisesti se tuli kyllä loppuun asti. Mites treenit Mikkelin jälkeen? No on semmoinen tuntunut ihan normaalille, että ei ainakaan pitäisi olla mitään ihmeellistä. Kakkospaikka, siitä taktiikka ja sitten odotukset. No joo, kyllä sillä tuolla aina on odotuksia ja se on nopea lähtiä, että se lähtee kyllä kovaa, että kyllä mä yritän sillä reippaasti lähteä liikkeelle. Tuleeko mitään varustemuutoksia? No ei tule samalla varusteella, mitä on mennytkin. Selvä, kiitokset ja tuuria matkaa. Kiitos. Esittely.